Hei vaan, tervetuloa Kaudian lukion syksyn ylioppilaskoeinfoon. Mä oon Leena Akola ja oon Kaudian pedagogirehtori. Ja ylioppilaskokeet alkavat maanantaina 15.9. äidinkielen lukutaidon kokeella. Ja keskiviikkona 17. syyskuuta on ensimmäinen reaalikoe, jossa on biologia, filosofia, fysiikka, historia ja psykologia. Perjantaina 19. syyskuuta on vieraan kielen pitkän oppimäärän ylioppilaskoe ja maanantaina on toinen kotimainen kieli ruotsi, jossa on sekä keskipitkä että pitkä oppimäärä. Keskiviikkona 23.9. on reaalin toinen koepäivä, jolloin on uskonnon, elämänkatsomustiedon, yhteiskuntaopin, kemian, maantieteen ja terveystiedon ylioppilaskokeet. Torstaina 25.9. on matematiikan sekä pitkän että lyhyen matematiikan ylioppilaskoe. Ja perjantaina 26.9. on äidinkielen kirjoitustaidon koe sekä suomi toisena kielenä koe. Ja viimeisenä maanantaina 29.9. on vieraan kielen lyhyen oppimäärän koe. Ja kaikki nämä ylioppilaskokeet ovat A-osan toisessa ja kolmannessa kerroksessa. Siellä on kaksi tällaista koepäivää, joilla on paljon teitä ylioppilaskokeilaita, ja siksi niin pitkässä vieraassa kielessä ja toisena reaalikoepäivänä niin on sekä nämä kakkos- että kolmoskerroksen Y-osalit käytössä. Ja perjantaina 12. päivä syyskuuta kello 11.30 ja 12.30 näiden välillä tunnin ajan, niin teillä on mahdollisuus osallistua kenraaliharjoitukseen. Ja jos sinulla on tällainen uusi tietokone, jolla et ole aikaisemmin tehnyt abiittikoetta, tai jos haluat harjoitella abiitin teknisiä ominaisuuksia, niin olet tervetullut tähän harjoitukseen. Ja tämä kenraaliharjoitus on siellä A-osan kolmannen kerroksen Y-osalissa. Ja sekä tähän kenraaliharjoitukseen että itse YO-kokeeseen ota mukaan toimiva läppäri, langallinen hiiri, langalliset kuulokkeet. Ja kuulokkeiden osalta on tärkeää muistaa, että niissä ei saa olla Bluetooth-ominaisuutta. Lisäksi tämän tietokoneen latausjohto ja USB-jakaja, jos sellaisen tarvitset. Eli jos sun tietokoneesi on tällainen hyvin litteä, niin silloin tätä USB-jakajaa tarvitaan sen abiittitikun liittämiseen tietokoneeseen. Ja on tärkeää muistaa, että lukio ei vastaa kokeillaan tarvitsemista lisälaitteista, vaan jokainen tuo itse tarvitsemansa lisälaitteet mukana sinne Y-osaliin. Ja ylioppilastutkintolautakunta on julkaissut tällaiset yleiset ohjeet syksyn ylioppilaskokeille, eli lue ne tarkoin ja huolellisesti läpi. Siellä on paljon tärkeää tietoa ylioppilaskokeista. Ja sinä päivänä, jolloin sinulla on tämä ylioppilaskoe, niin tule ajoissa koepaikalle, mielellään jo noin kello 8 ja viimeistään kello 8:10. Ja tänne Y-osaliin mukaan sinun on otettava oma tietokone ja tarvittava laitteisto, eli juuri ne, mitä luettelin tuossa aikaisemmalla dialla. Henkilöllisyystodistus, se täytyy olla siellä salissa mukana, sekä kirjoitusvälineet, eli muista ottaa oma lyijykynä, kumi ja mahdollisesti viivotin, jos sellaista arvelet tarvitsevasi sinne Y-osaliin mukaan. Ja eväät täytyy olla tällaisessa läpinäkyvässä pussissa tai rasiassa. Pulloista täytyy olla etiketit poistettuna tai teipattuna piiloon, hedelmät kuorittuna. Ja jos käytät jotain lääkkeitä, niin lääkkeet mukaan saliin.
Tupakkatuotteita ei tietenkään YÖ-saliin saa tuoda. Eli ei mitään nuuskaa tai vastaavaa ei saa saliin tuoda. Vaatteissa ei saa olla tekstiä. Saliin ei saa tuoda kännykkää, ei älykelloa, kukkaroa tai esimerkiksi sen tietokoneen tämmöistä säilytyspussia, vaan tämmöiset täytyy jättää lukolliseen kaappiin käytävälle. Ja jos sinulla ei ole entuudestaan lukiolla tällaista kaappia, niin ota yhteyttä meidän kampusvastaavaan Vanessa Sooniin. Ja Vanessan työpiste on täällä B-aulan alakerrassa, eli sieltä löydät hänet. Ja voit ottaa tarjottimen tai jonkunlaisen korin helpottamaan tietokoneen ja eväiden kuljettamista saliin. Ja opettajat tarkistavat nämä kaikki tavarat salin menon yhteydessä ja vasta sen jälkeen pääset siirtymään salin puolelle. Ja pöydällä on jaettuna valmiina kaikille kokeilaille konseptipaperia vastausten suunnittelua varten. Ja tähän sä tarvitset sitä lyijykynää mukaan sinne saliin. Lisäksi valvoilta saat nenäliinoja salissa, jos niille on tarvetta. Koe alkaa tasan kello 9 ja salista saa poistua aikaisintaan kello 12. Ja tämä koeaika on 6 tuntia, eli kello 9 kello 15. Ja osalle teistä kokeilasta ylioppilastutkintolautakunta on myöntänyt erityisluvalla 8 tunnin koeajan, eli 2 tunnin koeajan lisää siihen 6 tuntiin, ja valvovat opettajat tietävät, kenelle tämä lisäaika on myönnetty. Ja käytä aika hyödyksesi, älä kiirehdi sieltä salista pois. Jos tuntuu siltä, että olo on jo hyvin väsynyt ja haluaisit mieluusti sieltä salista lähteä pois, niin silloin on hyvä hetki syödä niitä eväitä ja pieni hetki rentoutua siellä salissa, laittaa vaikka silmät kiinni ja katsoa vielä uudelleen niitä vastauksia läpi. Eli lukea ne huolella vielä läpi. Ja nosta käsi ylös, jos sulla on teknisiä ongelmia laitteen kanssa tai haluat käydä toiletissa tai jotain asiaa valvojalle. Ja valvoja tulee siihen sinun luoksesi kysymään, että minkälaista apua tarvitset. Ja aina kun lähdet käymään toiletissa, niin muista lukita tämä tietokoneen näyttö. Eli sillä tietokoneen näytön oikeassa yläkulmassa on lukon kuva, ja sitä painamalla se näyttö pimenee. Ja vastaavasti, kun tulet sitten takaisin omalle paikallesi, mitä tahansa näppäintä painamalla, saat sen näytön avautumaan. Ja kun olet saanut tämän kokeen tehtyä ja olet tarkistanut vastauksesi huolella, niin muista lopettaa koe. Ja tämän jälkeen sulje tietokone, ota muistitikku, konseptipaperit ja henkilöllisyystodistus mukaasi ja mene ykkösvalvojan luo. Tämän ykkösvalvojan paikka siellä 3. kerroksessa on sen keskikäytävän varrella tai ihan siinä keskikäytävällä, aika keskellä salia. Ja 2. kerroksessa tämä ykkösvalvojan paikka on siellä salin etuosassa. Ja ykkösvalvoja varmistaa, että olet lopettanut kokeen, ottaa muistitikun ja konseptit vastaan ja antaa sinulle luvan poistua salista. Ja kun kaikki on kunnossa, niin palaat takaisin sinne omalle paikallesi salissa, kerää kaikessa rauhassa tavarasi ja poistu hiljaa salista. On tärkeää muistaa, että usein helposti jää se tietokoneen virtajohto sinne saliin yhä edelleen paikoille, eli muista myös se kerätä mukaasi itsellä. Jos sairastut, niin ilmoita minulle sairastumisesta tekstiviestillä mieluiten. Mä oon itsekin aina aamulla siellä YÖ-salissa, enkä välttämättä ehdi tai pysty vastaamaan puheluihin. Eli mielellään tekstiviestillä taikka sitten sähköpostiin. Ja jos tiedät jo nyt, et osallistu johonkin ylioppilaskokeeseen, niin laita minulle siitä viestiä, vaikka jo tänä päivänä. Kuitenkin voit laittaa sen viestin
silloin kun tiedät, että et johonkin kokeeseen et ole tulossa, niin voit laittaa sen hyvissä ajoin ennen ylioppilaskokeita. Ja jos käy niin huonosti, että niin sairastut silloin ylioppilaskoepäivänä, etkä kykene tuleen kokeeseen, niin lääkärin todistuksella voit anoa YTL:ltä ilmoittautumisen mitätöintiä. Ja jos tämä ilmoittautumisen mitätöinti hyväksytään YTL:ssä, niin silloin jos olet maksanut siitä ylioppilaskokeesta itse, niin se YO-koemaksu palautetaan sinulle. Ja jos et toimita lääkärin todistusta tai tämmöistä kirjallista selvitystä jostain akuutista sairastumisesta lukiolle 6.10. mennessä, niin koe katsotaan hylätyksi. Ja jos tulee tällainen hylätty koe, niin sitä pystyy uusimaan 3 seuraavan koekerran aikana 3 kertaa. Ja tällaista hylätystä kokeesta, niin jatkossa sen kokeen suorittaminen on maksullinen, eli joutuu maksamaan sen koekohtaisen maksun. Ja jotta sinulla on oikeus osallistua ylioppilaskokeeseen, niin sen kyseisen aineen pakolliset opintojaksot on oltava suoritettuna ennen sitä ylioppilaskoetta. Ja nämä tulokset tulevat tuossa marraskuun puolessa välissä, eli 14. päivä marraskuuta omassa opintopolussa pystyt näkemään ne niin kuin lopulliset arvioinnit sille kokeelle, ylioppilaskokeelle. Ja jos et ole tyytyväinen siihen arvosanaasi, niin nämä oikaisuvaatimukset on tehtävä 2 viikon kuluessa niiden arvostelujen niin julkistamisesta. Eli oikaisuvaatimukset on tehtävä 14-28. marraskuuta. Ja paperisen ylioppilastodistuksen lisäksi saat oma opintopolku verkkopalvelusta tällaisen sähköisen YO-todistuksen. Ja sen saat myös sekä ruotsiksi että englanniksi. Jos olet lähdössä vaikka ulkomaille opiskelemaan, niin silloin niille on tarvetta mahdollisesti. Ja muista tauottaa opiskelua ja pitää lepohetkiä. Ja on tärkeää, että huolehdit omasta jaksamisesta, eli lenkkeile, käy kävelylenkillä tai hölkällä, rentoudu, kuuntele lempimusiikkia, eli tee jotain välillä muuta kuin sitä opiskelua. Ja kun ylioppilaskokeiden ajankohta lähestyy, niin muista nukkua hyvin. Ja YO-saliin, niin ota hyvät eväät mukaan. Ja toivotan teille kaikille oikein paljon onnea kokeisiin ja tsemppiä näihin syksyn opiskeluihin. Jos sulla jäi jotain epäselvää tai jotain asiaa, mitä sä haluaisit vielä tarkemmin kysyä minulta, niin ota rohkeasti yhteyttä minuun. Mä autan oikein mielelläni. Moi moi!